Terveiset täältä sinne ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on torstai, kello 10.30 ja lähdin justiin kotoota kohti Yllästä. Nyt on siis matkapäivä, huomen juostaa Ylläksen 100-mailinen. Ja tää video tulee pitää sisällään niin matkustusta ja sit kisa edeltävän päivän touhuja, eli osallistujamateriaalin noutoa, kisatoriin, kauppareissuun, fiilistelyyn, panikointiin, tavaroiden välppäystä ja ties vaikka mitä. Eli kiva, että päätin tsiigailla ja hypätä kyytiin. Nyt ajellaan lentokentälle ja jatketaan, kuulkaa, sieltä lisää. Moro, missä oot? Hyvä. Okei, mä tulin just tähän kentälle, niin nähdään tossa ovella. Mä oon joko oven sisäpuolella tai ulkopuolella. Nähdäänkö? Yes. Moi. No niin, lentokentälle päästy. Just soitin Markukselle, että missä se viipottaa, niin se on kans ihan kohta tässä, niin päästään tiputtaa meidän yhteinen tavaralaukku ja sit turvaa ja sit pikkuhiljaa koneeseen. Mä en tainnut äsken sanoakaan, niin siis joo, lennetään Markuksen kanssa tästä niin stadista Kittilään. Ja siitä mennään sitten autolla Äkäslompolo. Ihan mielenkiintoinen matka. Ja jostain syystä mua jännittää. Mä en tiedä miksi, mutta siis mä huomaan, että mua jännittää siis ihan reilusti. En kyllä keksi sille mitään syytä. Joo, nyt mä ihmettelen tässä hetken ja venttailen Markusten. Kohta mennään eteenpäin. Mä teen susta dokumentti. No niin, täällä ollaan. Liian painava laukka. Ai ai, nyt ollaan pulassa. Please wait for an agent. Pienen kikkailun jälkeen niin saatiin laukku vihdoin menee tänne. Aika gramma peli. Noin, turva selvitetty, laukku tiputettu, kaikki valmista siis. Se olisi semmonen varttia päästään koneeseen. Ei paha, oikein hyvä. Kittilä täältä tullaan. Kiitos. Moi moi. No niin, täällä ollaan Kittilässä. Nyt vielä laukku tosta kyyt mukaan ja sit lähdetään etsiä meidän kyytiä. Laukkukin tuli perille, eli joudutaan tai päästään juoksemaan. Ei mennyt ihan ryyppäämiseksi tää reissu. Noin, sitä heilahdettiin Äkäslompoloon ja sit lähdetään katsoa, saataisko me mökin avain täältä Ylläs-avaimesta. Kuka täällä ruuhkaa. Sieltä löytyi mökin avaimet ja nyt lähdetään etsiä sitä itse mökkiä. Avain kävi oveen, eli majoitus oletettavasti löydetty. Nyt on kuulkaa aika pieni boksi, mutta ei se haittaa, ei meitä ole kuin kaksi. Ai ai, nyt on
vatsa täynnä poronkäristystä, tai en mä nyt tiedä täynnä ja täynnä, olisi sitä enemmänkin maistunut, mutta kuitenkin. Seuraavaksi mennään kauppaa, tekee vähän hankintoja ja sit varmaan kämpille viemään ne hankinnat ja välppäämään vähän tavaroita. Ai että, se on ihan parasta, kun saa vähän arpoa niitä. Kello on nyt 3:30 ja 5 aikaa saa vasta osallistujamateriaalia, eli sitä pitää vielä hetki tässä venttailla. Eiköhän tää aika tästä mennopsaa. Nyt entiseen Jounin kauppaan, joka on vieläkin nimeltänsä näköjään Jounin kauppa. Moi. Moi. Tiedätkö mitä? No. Et ikinä usko, mutta sä oot YouTubessa. Minä? Niin, paraikaa. Kiksu. Oi perä. Sä voit vilkuttaa. Moi. Sinne. Hello. Moi. Hello YouTube. No niin, kaupassa käyty ja mökille päästy. Täällä ruvettiin heti kahvinkeittoa, ruoan laittoa ja nyt paistellaan samalla myös Karjalan piirakat ajoista, niin saadaan niitä sinne liivin kyytiin ja droppäkiin, eli keittiöhommiin oikein urakalla. Tehdään pastaa ja jauhelihaa, ja kelpaa sit mussutella tuossa niin ennen kuin jälkeen juoksu. Ai että, täältä piirakkaa. Jai. Ruuat tehty, tavarat purettu, sängyt viritelty, kaffet juotu, pullat syöty. Nyt laitettiin juoksuliiviä päälle ja lähdetään tuonne tapahtumatorille niin hakee osallistujamateriaali. Otetaan suoraan nää mukaan. Viime vuonna mulla kävi niin, että me jouduin käydä mökiltä hakemaan vielä uudestaan. Niin nyt ei tehdä samoja virheitä. Tehdään mieluummin jotain uusia virheitä. Se on paljon kivempaa. Keli on oikein hyvä. Mut joo, nyt hei. Köpö, keskustaa. Sanon jotain tyhmää. Onks tää sanonut silmäskanner? Joo. Mitä sä haluat tähän? No katsotaan sulta vaikka avaruuslakanoa. Tadam. No niin, kiitos paljon. Olkaa hyvä. Moi! Hei. 1080. Kyllä, se on minä. Noin, 1080. Siinä olisi pallot, se peurakautio, kaikkia yes. Varten, sitten olisi hakane ulos näin kaikkiin. Kiitos. Vielä. Onks vielä jotain? Onhan täällä vielä. No niin, osallistujamateriaali saatu, pikkasen pyörittiin siinä tapahtumatorilla ja onnistuttiin välttää viime hetken ostokset. Pienen pieni takaisku tai vähän isompikin, niin tänä vuonna perusmatkalaisille ei automaattisesti kuulu kepsiä. Eli me ei saatu kumpikaan kepsiä, ollaan jollain jälki-ilmoittautuneiden listalla, eli nyt me pitää kääntyä. Jos sinne tulee ylimääräisiä, niin ne soittaa meille ja sitten me saadaan ostaa ne 19,90 kappale. Vähän harmittaa, mutta ei se nyt toki tuohon juoksuun sinänsä vaikuta, mutta mä tiedän, että siellä on monia, jotka haluaisi seurata tuota meininkiä livenä, niin se hieman hankaloituu. Mut nää on näitä. Nyt me mennään tuohon mökille, pakataan droppäkit ja heittää ne takas tuohon kylille. No niin. Sit kuulkaa jälleen kerran, niin pakataan vähän droppäkejä. Ja nythän tää käykin nopeasti, koska niin kuin edellisellä videolla näitte, niin tää suurin duuni on tehty jo kotona. Eli se mitä meillä on 2 pussia. Sitten meillä on 2 tarraa, eli pallas ja peurakaltio. Ja me taas liimataan ne näihin. Tässä voi taas vitsailla sitten, että meneekö nyt
oikea tarra oikeaan pussiin. Aloitetaan Pallaksesta, kun Pallas tulee tuota matkallakin ensimmäisenä. Mä saat tätä tästä ikinä irti. No, jes, nyt näyttää hyvältä. Pallas, liimaa numerotarrasi tähän. No. Rillit. Sitten otetaan täältä toinen tarra, eli peurakaltio. Ja sit jos mä en höpöttäis koko ajan, niin tästä saatais editoitua vähän lyhyempi. Peurakaltio menee siihen. Ja ne kannattaa liimata oikeesti hyvin, jotta ne pysyy tuolla tuulessa ja tuiskussa paikallaan. Noin. Seuraavaksi seuraavaa. Me otetaan tää ensimmäinen dropback eri Pallas. Ja laitetaan sinne ensimmäisen dropbackin tavarat. Pussienergiaa. Ja vähän muuta. Sitten on palkkari. Puhtaat sukat. Ja geelit. Se on siinä. Vähän tuntuu oudolta. Tää on ihan tyhjä, mutta viimeksi täällä oli kengät ja olisiko ollut joku vaihtopaita tai jotain, mutta nyt mä en sitä ota, koska se on liivin kyydissä ja siitä alkaa yö, niin ei sinne tuu mitään muuta. Joten me voidaan hypätä tähän tokaan dropbackiin, joka on peurakaltio. Sinne tuleekin sitten vähän reilummin. Kengät ja kenkäpussi. Noin. Sitten ihan viime hetkellä heitin mukaan vaihtopaidan. Lyhyt hiasen. GoPro-akku. Vaihtolippis, joka on ihan hirveä, mutta ei ollut parempaa. Sitten on taas palkkari. Pussillinen energiaa. Ei enää mahu tänne. Noin. Geelit. Ja ne geelipullot ei kerinyt tulla. Ne on edelleenkin postissa. Kiitos vaan matkahuolto. Sitten on sukat. Ja jos tulee kakkuhousuun, niin bokserit. Kun tulee. Sitten tarkastetaan pussi. Täällä on vielä toinen lippis, mutta ei mitään käsitystä miksi. Mä laitan tän tonne ekaan droppakin ihan vaan fiiliksen vuoksi. Noin. Se on siinä. Droppakit on valmiin. Tää alkaa sujua. Ihan kuin olevina jotain kokemusta. Tää menee varmaan nyt ihan metsään. Jes, nyt mä jaarittelen enempää. Jatketaan kohta joko täältä tai tuolta. Nyt mun täytyy esitellä teille yksi tämmönen uusi juttu, mitä ei ollut vielä edellisellä videolla, mitä eilen illalla vasta tein. Mulla on tämmönen vähän niinku laminoitu paperi. Toisella puolella on etappien pituudet ja toisella puolella on se, että paljon mun pitää vähintään ottaa nestettä huollosta mukaan. Tää menee sitten taskuun ja mä pystyn siellä etappi kerrallaan niin tarkkailla. Tiedän missä mennään, paljon matkaa seuraavaa paikkaa ja paljon huollosta pitää ottaa nestettä. Älyttömän hyvä. Tuo kamera vähän heiluu, sori siitä. Toi mun jalusta on rikki. Tarvitsen uuden. Ja nyt mulla on yksi tämmönen tää Salomonin pikkupullo. Ja sit on näitä geelejä, niin mä ajattelin jo nyt murjoon nää tänne pulloon. Katsotaan kui käy. Mä voin jättää kameran tässä ihan viihdykkeeksi päälle, niin saatte nähdä tän koko kaauksen. Tätähän ei oo pesty, mutta sehän kävikin sutjakkaasti. Ensimmäinen. Nää on tahmeita. Nää on aika tahmeita. Toinen. Tää ei tuu onnistu. Toinen. Aika touhu. Kolmas. Noin. Sitten vielä neljäs. Eihän tää tuossa täytä. Hei, näitä olisi pitänyt olla 5. Katsotaan, miten tässä käy, kun laitetaan tää kiinni. Noin. Siellä ne on. Noin. Sedem. Taas se meinas käydä. Anteeksi, mä huusin. Karjalan piirakat unohtu niin liivistä kuin dropbackeistäkin. Mutta muistettiin, vielä ei ole liian myöhäistä. Täällä on pellillinen uunituoreita rakkaudella paistettuja karjalan piirakoita, niin laitetaan 2 liiviä ja 2 molempia dropbackeihin, niin tulee niinku 6 per mies. Oina on vielä lämpösiä. Siinä on 2. Laitetaan seuraavaa pussia taas 2. Noin. Nyt on mitä mussuttaa siellä kairassa. Sitten laitetaan nämä vielä kyytiin. Ensimmäinen dropbacki. Piirakat. Toinen dropbacki. Piirakat. Ja nämä menee liinin kyytiin. Oh yeah.
Nyt viritetään numerolappu. Täällä alhaalla on tämmönen ylimääräinen sininen. Se voi ottaa pois kokonaan. Se on, jos jättää lähtöön pussin, niin siihen kun laittaa tämän sinisen kiinni, niin järjestäjä palauttaa sen pussin tonne tapahtumatorille, maalialueelle. Siinä on numerolappu. Ja sit me laitetaan se tähän kiinni. Simple. Keep it simple. Aika hieno. Tää tulee sitten, siis tämähän tulee otsaan. Tähän, ihan tähän ylös. No, aika. Sinne jäi droppakit. Ne nähdään sitten huomenna ja ylihuomenna uudestaan. Noin, droppakit tosiaan pudotettu ja nyt mennään tuohon maalialueelle katsoa. Sieltä pitäisi ihan näillä hetkellä tulla yksi Nuts 300 se urakoija maaliin, niin käydään katsoa mikä meininki. Sai Tukala, enää yhden loppusolla jäljellä. Sen jälkeen meillä on 800-300 kilometrin maalin tulija. Hyvä yleisö, Tomi Tukala! Muuten just varastin tuosta lippiksen kojusta, mutta nyt oli hyvä syy, nimittäin täällä on Pietu. Morjes, morjes. Mikä meininki? Jännittää, mutta meininkihan aina hyvä. Joo. Niin kuin näkyy, niin joo. Kauhust kankkeja, no, rento kuin rautakankki. Aivan. Me noin 10 sekuntia sitten puhuttiin just, että Pietulla ne lipat kyllä pysyy tälleen tanassa, mutta tää ei pysy. Se ei pysy, toi vähän huono. Joo. Ollaan hiljempaa, kun ollaan tässä merkin teltta. Aivan, ja mä, siis tää on periaatteessa teknisestä ottaen, mä varastin tän tosta just, mutta mä aion kyllä palauttaa. No, on syytäkin, ja varastit hattuja nyt kun palautat, niin kannattaa vaatia rahat takaisin. Aivan. Mut hei, me ei jaaritella tähän nauhalle sen enempää. Menkää katsoa Pietun videon, se tekee aivan älyttömän hienoa kontsaa. Kiitos. Samaa paikkaa kuin mistä te just katsotte. Nyt meni kyllä sanat ihan sekaisin, mutta ei se haittaa. Heippa. Hei hei. En muista sanoinko jo, mutta nyt on droppakit pudoteltu ja pikkasen maailmaa paranneltu tuossa tapahtumatorilla, höpötelty porukan kanssa. Nyt me kävellään tuohon mökille. Vähän syödään, saunotaan, valmistaudutaan huomiseen. Mutta mä päättelen tämän videon tähän. Huomenna jatketaan varmaan tuolta kisapaikalta uuden video merkeissä. Mut kiva, jos jaksoit tsiikailla tänne asti. Pistähän taas peukku ylös, jätä kommentti ja tilaa kanava. Jes, huomenna jatkuu. Se on, moro!